Moi. Nyt on helmikuu ja on pakkasta ehkä 3 tai 4 astetta. Mun tekee mieli jätskiä. Kun mä otin jätskiä ja mansikkahilloa, mun lapsi sanoi, että hei, et sä vois syödä jätskiä, koska nyt ei ole kesä. Mitä sä ajattelet tästä? Mikä on hyvä jätskin syönti sää? Mikä on hyvä jätskin syönti aika? Voiks talvella, kun on vähän pakkasta, voiks syödä jätskiä vai ei? No moi. Tervetuloa.